Hyvä kerho! Nimenomaan. No niin. Mulla on jo pipo päässä. Jes, eikö nyt mä otan tää kyllä. Tää laitetaan kyllä tähän, mutta hyvä. No niin, jes. No niin, Mira. Peli on päättynyt. Joo, no hei nyt. 4-2. Voittoja. Ja ja tänään tää jotenkin se viilpeä tilanne. Tuli vainoharhainen. Noniin. Joo. Meillä on faneja Viron kanssa tuolla. Niin tota, teit maalin tänään. Vahinko ei sattu. Niin. Eksyin takatolpille. Joo. Ja kun mulle tossa sanoi ennen peliä, että tekeekö Miro vielä tän kalenterivuoden aikana. Tekeekö Miro vielä tän kalenterivuoden. Teki se maali. Oli kiikarit vielä tälle kaudelle. Oli niin. Joo. Teit maali sitten siihen. Pitkä kuivakausi nyt niin sanotusti. Joo. Aika kivan napakan passin sait sinne takatolpille. Mä en voi laittaa tähän pienen klipin siitä, miten se maali tuli. Niin tota, miten voit sä kertoa? Voit sä kertoa ite vähän omin sanaa? Miten se maali tuli? Meni takatolpille ja Lusse pisti aika törkeen syötä mun mielestä takatolpille. Ja siitä oli sitten helppo ohjaa sisään. Okei. Yes. Tämä on paras haastattelu, missä mä ikinä olen. Mites sulla tänään sitten ilta jatkuu? Ajattelinko maaliin? Ajattelin mennä kotiin ja syödä hyviä ajoissa nukkumaan, niin huomenna on saa kysymystää vähän uutta. Ajattelitko tänään syödään yhä ananaspizzan sen kunniaksi, tein maali. En todellakaan. Ja en, tälleen niinku en. Pienenä tällaisena niinku off the record, näin Mirohan ei tykkää niinku ananaksista ylipäätään. Pitääkö paikkaa? Pitää. Kymmistä salaatissa vaan syödä sitä vahingossa siellä on, mutta ei. Himasta ei löydy ananasta. Okei. Okay. Mites mitkä on loppukauden tavoitteet, niinku pisteelliset tavoitteet? Nyt kun on saatu ketsuppipulla auki, niin lähteekö se tästä? Tavoitteet on täynnä jo. Mitä nyt tapahtuu? Yhden maalin vuoteen ja sitä rankaistaan. Nimenomaan. Eiköhän tää on puhelinnumero. Eiköhän tää haastattelu ollut tässä. Eiköhän tää ollut ihan tässä. Haluatko sä toivottaa kaikille hyvää uutta vuotta? Hyvää uutta vuotta kaikille. Mitä mieltä me kerrovuosta? Monta fripaa sä ostit tähän? Äijä osti 50 fripaa, kun palkintona on inin maila. Hahahaha.